4, 2, 1, aja! Voi vittu kosti! 1, mene! Jaa, elä tänne sitten! 3, 2, 1, mene! Vitun nössöt, sama valinta. Tää on paskempi valinta, vielä ehtii kääntyä. Ei oikeesti, ei vitsi. Miks mä eka? Kolmas! Easy win! Ja paremmat portaat. Kukka maa! Tesko! Nyt vaan vetäkää porukalla juhlee karkuun! Anders lyö voitinsa taas silmään! Päällikkö. Ihan nyt ennemminkin ehdillä. Ei oo. Vaikeeta on. Ei mun taas jäädä, kun tää näyttää vaikeeta. Siinä. Hannes ja Vinski. Vinski tuli. Mikä Vinski? Äijä taito.